Morjesta kaikille. Nyt päästään vihdoin tekemään sähkösinkityksen kakkososa, eli tuossa jokin aika sitten tuli tilattua Japanin 7 ja 4 pultteja, eli nämä nyt täytyy sitten pinnottaa. Ja nyt ennen kuin päästään sinne pinnottamisvaiheeseen, niin mä teen itse noille vähän inventaariota siitä, että mitä kannattaa pinnottaa ja mitä ei, eli katselen vähän noiden kuntoja ja katon myös sitten, että onko siellä jotakin sellaista, mitä ei voida lähteä pinnoittamaan. Ihan ensimmäinen vaihe meillä on tässä ihan semmonen perusteellinen yleispuhdistus noille pulteille, eli ennen kuin mä lähden puhaltelemaan niitä tuolla lasikuulalla, niin mä itse käytän tässä vaiheessa niin tuommoista lipeä pesua. Eli teen tuommoisen sopivan noin 10% liuoksen tonne ultraäänipesuriin ja sillä sitten käyn noin lävitteen. Ja tässähän voisi käyttää myös vaikkapa jotakin ammoniakkipohjaista pesua. Ja hei, nyt täytyy taas muistuttaa siitä suojauksesta, eli nyt kun lähdetään käsittelemään vaikkapa tätä lipeää, niin ihan ehdottomasti silmien suojaus ja ylipäätänsä kun käsitellään happoja ja muita, mitä tässä nyt sitten tuleekaan, niin se silmien hyvä suojaus, ihon hyvä suojaus ja tarvittaessa sitten myös se hengityksen suojaus ja varsinkin kun käytetään myös suolahappoa. Ja vielä lyhyt huomio siitä, eli nyt kun lähdetään tekemään tätä puhdistusprosessia, niin sen jälkeen noihin pultteihin ei enää mennä koskemaan rasvasilla käsillä, eli kertakäyttöhanskat aina käsiteltäessä noita tästä jatkossa, ihan johtuen siitä, että jos noihin jää pienikin rasvatahra, niin silloin se sinkitys ei kyllä siihen kohtaan onnistu. Lisäksi tästä sähkösinkityksestä löytyy erilaisia menetelmiä noiden vaiheiden osalta. Eli mä teen nyt sillä, miten mä olen itse tottunut tekemään ja voi olla, että nämä mun menetelmät poikkeaa nyt jollakin tavalla siitä, millä joku toinen on sattunut tekemään, mutta tää on tosiaan nyt semmonen mun oma menetelmä, mihinkä on poiminut vinkkejä erilaisilta foorumeilta ja sitten ehdottomasti myös täytyy niin kuin nostaa noin Yhdysvaltojen ja niin kuin Englannin omat foorumit siinä. Eli jos sähkösinkityshomma kiinnostaa, niin kannattaa ehdottomasti lukasta myös sitten vaikkapa se veteraanimoottoripyöräklubin foorumin lävitteen ja myös itse etsiä hiukan sitä tietoa. Ja mä nyt ihan tarkoituksella jätän tästä myös joitakin asioita kertomatta sen johdosta, että tämä on kuitenkin prosessina sellainen, joka mun mielestä edellyttää sitä, että tähän on aitoa kiinnostusta myös hiukan ottaa itse selvää, miten tämä tehdään. Johtuu jo ihan siitä, että nuo käsiteltävät aineet ei kaikki ole välttämättä kauhean turvallisia. Mutta mä valmistelen nyt sopivan liuoksen tai lipeää tonne ultraäänipesuriin tai oikeastaan lasipurkkiin, missä mä tuolla pesurissa noi pultit pesen ja sen jälkeen laitetaan ne peseentyyn. Nyt on pultit laitettu lasipurkkiin, missä on noin 10-15% liuostota lipeätä. Ja kiehuva vesi siellä ja kuuma vesi sitten ultraäänipesurissa ja pistetään vähäksi aikaa tonne pesuriin. Nyt on pultteja ja mottereita ja aluslevyjä hieman enemmän läpikäyty ja muutamassa pultissa on vähän enemmän tuommoista rososuutta, eli jossain vaiheessa on vähän osumaa joku ottanut, eli mä nyt ajattelen, että ennen kuin mä puhallan ne, niin mä nyt samalla vähän sitten vielä hion niitä. Et tarkoitus mulla ei nyt tässä ole millään lailla mitään entisöintipultteja tehdä, vaan ihan ylipäätänsä vaan vähän niitä siistiä ja laittaa sinkin pintaan ja sitten käyttöön, mutta no nyt ottaa niin paljon silmään, että pakko hänelle vähän on viilaa näyttää. Tosiaan kun laittaa sinkitystä, niin nyt täytyy muistaa sitten se, että se kerros on kuitenkin niin ohut, että kyllä sitä kaikki virheet näkyy alta. Eli tässä vaiheessa nyt sitten hyvä niin vähän läpikäydä näitä vielä. Nyt on pultit hiottu ja 3 aika heikossa hapessa olevaa tuossa nyt oli. Eli noin nyt on vähän semmosia, että en tiedä voiko noita enää käyttää. Mutta mä nyt vähän näytän niille vielä treemeliä ja katson, että tuleeko niistä yhtään parempia ja jos ei tule, niin sitten vaan ei tule, mutta kaikkea tietysti aina ei oikein pysty eikä kannatakaan säästää.
kaksi on kyllä sen verran huonoja, että no laitetaan johonkin miljoonalaatikkoon odottaa mahdollisesti sitten sitä aikaa, kun näitä oikeasti ei enää mistään saa, niin siinä vaiheessa nämäkin on sitten arvossa. Mutta sitten seuraavaksi ruvetaan puhaltelemaan. Nyt on saatu lasikuulapuhallukset tehtyä ja siinä on myös aina oma hommansa ja varsinkin kun toi kaappi tuntuu vielä falskaavan tänne tallin puolelle. Nyt sitten ennen kuin lähdetään valmistelemaan sitä itse sinkkikylpyä, niin semmoisena pienenä vinkkinä, mikäli näistä halutaan oikein kirkkaat, niin ne kannattaa tässä vaiheessa vielä kiillottaa. Eli siis näyttää pikkasen messinkiharjaa tai messinkilaikkaa. Tokihan ne pystyisi sinkkaamaan tosta jo noin, mutta siitä pinnasta ei tule niin kiiltävää kuin tilanteessa, jos sen jaksaa tässä vaiheessa kiillottaa. Nyt sitten kun on saatu vähän messinkiä noille näytettyä, niin seuraava vaihe on lopullinen rasvan poisto. Entä sinkkaamista, eli mä teen sen nyt niin kuin noit on noin pirun vähän, niin laitan tohon lasipurkkiin niin ihan asetonia. Noin. Ja sen jälkeen sitten niin kaikki noi tonne purkkiin. Ja tämähän nyt olisi voinut tosiaan tehdä monellakin eri tavalla, eli vaikkapa jollakin ammoniakkipohjaisella puhdistusaineella tai vaikka ihan jollakin astianpesukoneen tabletillakin jopa ehkä tässä välissä tai jollakin vastaavalla, mutta asetoni toimii tässä oikein mainiosti. Ne alkaisi nyt oleen siinä. Seuraavaksi mennään tonne sisälle ja aletaan sitten valmistelemaan tätä sinkkikylpyä. Eli tervetuloa tänne Hell's Kitcheniin ja nyt sitten niin tässä videossa mä en tarkemmin käy lävitte noita happojen laimentamisia tai ylipäätänsä noita aineita. Kannattaa tsekata se ykkösvideo ensin ennen kuin rupeaa tätä videoa katsomaan. Mutta se mitä tässä itse sinkitysprosessissa sitten tarvitaan, niin osien peittaamiseen kautta dekapointiin, puhdistamiseen, niin suolahappoja, pari eri liuosvahvuutta, eli 11% ja 5%. Sitten osien kirkastamiseen, niin 1% rikkihappoa. Ja hei, joku nyt sitten varmaan tietysti miettii taas, että kävisikö tähän jotkut vähän niin kuin helpommin saatavilla olevat hapot, niin esimerkiksi fosforihappo ei kyllä käy, koska se jättää se fosfaattikerroksen ja sitten tietysti toi sitruunahappokin, niin se on lämmitettynäkin vielä aika mopoa ja ne osat tummuu siinä kyllä, jos vähän sitten liian pitkään pitää. Vastaavasti niin typpihapon saatavuus on erittäin haastavaa, eli ei sekään nyt oikein sitten näin kotikokin näkökulmasta niin tässä toimii. Sitten erilaisia välihuhteluja varten, niin itse käytän 2 eri kokoista astiaa, eli tuossa on vähän isompi, jos pidän vähän pidemmän aikaa, ja tuossa on sitten vähän pienempi, vähän niin kuin lyhyemmän aikaa, ja aina kun teen välihuhtelun, niin samaan aikaan laitan tonne myös veden valuun, eli toi vesi sitten vaihtuu tuolla koko ajan. Tässä vielä ennen kuin lähden tekemään, niin siirrän tuon astian myös tänne toiselle puolelle, koska laitan tonne kuuman veden tonne altaaseen ja sitten tuon 11% suolahappoliuoksen laitan sinne. Aiheuttaa siis sen, että toi happo toimii vähän niin kuin nopeampaa, kun se on lämpimämpää. Sitten itse sinkitysprosessissa, niin tosiaan virtalähde ja sitten niin toi kylpyallas. Eli käytän nyt, kun teen ihan tämmöisen pienen määrän osia, niin ihan tuommoista monenkohan litran laatikko toi nyt sitten mahtaa olla. Varmaan joku 10 litra maksimissaan.
Ja itse tonne sinkitysaltaaseen niin pari kirkasta sinkkianodia. Eli nyt on erittäin tärkeää se, että ne on kirkkaita, eli jos ne on tummunut, niin ne kannattaa kiillottaa ennen tätä prosessia. Ja niistä lähtee sitten plusjohto, joka menee tonne virtalähteelle. Ja sitten tähän itse kuparitankoon, minkä mä laitan noin osat roikkumaan, niin tähän tulee sitten miinus. Itse tykkään käyttää tuolla myös tuommoista pientä akvaariopumppua. Eli se aiheuttaa sen, että toi vesi liikkuu koko ajan ja ne sinkittävät osat ei kerää niin paljon ilmakuplia. Toki pärjää ilman sitäkin, mutta silloin kannattaa vähän enemmän ehkä sitten heilutella niitä osia, varsinkin aluksi, kun niihin tulee niitä kuplia aika paljonkin. Veden lämpötilasta sen verran, että tässä niin ihan huoneen lämpöinen vesi ok. Ja kun joku tietysti miettii sitä, että miten toi itse sinkkikylpy sitten on tehty, niin mä olen itse siis käyttänyt näitä Timo Happosen sinkkikylpyohjeita, eli 1 litraa vettä niin sekoitetaan ensin sinkkisulfaatia 80 grammaa, sitten ammoniumsulfaatia 50 grammaa ja ammoniumkloridia 20 grammaa ja sen jälkeen vesilisäys 2 litraa, eli kylpy on yhteensä 3 litraa. Ja tässä toi on tuplaten. Ja okei, tietysti tislattu vesi olisi tässä aina parempaa, mutta olen ihan tehnyt itse tuolla kraanavedellä. On tuntunut ihan hyvin silläkin onnistuvan. Ja sitten niin lopuksi kromatisointia varten niin olen käyttänyt ihan tämmöistä Laspekin sinipassivointinestettä, joka on niin sanottu kolmiarvoinen passivointineste. Eli tämä on myös ympäristöystävällistä ja terveysystävällistä verrattuna siihen 6-arvoiseen, jota oikeastaan on todella vaikea muutenkin saada. Ja nuo laimennusohjeet, niin en ala niitä nyt tässä käymään lävitte kerta. Jos te hommaatte tämmöisen putelin, niin tokihan ne tuossa sitten lukee. Joku miettii varmaan, että voiko tehdä ilman sinipassivointinestettä, mutta tokihan sen voi tehdä, mutta siitä pinnasta tulee kyllä kestävämpi. Ja myös jos vaikka sen maalaa, niin se maali tarttuu siihen kyllä sitten paremmin, jos se on käytetty tuolla sinipassivointinesteellä. Tästä passivointinesteestä vielä sen verran, että niin kuin äsken sanoin, niin tuossa on tarkat ohjeet, miten toi toimii. Ja itsellä tuolla on nyt sitten tuommoinen pieni akvaariolämmitin, joka lämmittää sen 26 asteeseen. Ja sitten vielä tuolla varmistan, että se tosiaan on 26 asteista. Mutta lyhykäisyydessään niin kaikki tarvittavat välineet oli tässä näin ja sitten seuraavaksi niin aloitetaan homma ihan sillä, että tehdään noille osille niin vielä semmoinen lisäpuhdistus ja peittaus. Laitetaan ne tonne 11% suolahappoon ja pidetään siellä noin 30-120 sekuntia. Okei, tarvittaessa myös kauemmin, jos nyt esimerkiksi siellä olisi vielä jotakin ruostejäämiä, mutta sen nyt näkee tuossa sitten samalla, kun tuota lähtee tekemään. Ja nyt tosiaan niin käytän tämmöisiä ihan pieniä astioita, missä näitä uittelen ihan sen takia, että kun noita osia on niin pirun vähän, niin teen tätä lähinnä nyt sitten niin kuin yksitellen. Ja noista suojauksista, mitä tarvitaan, niin sanoinkin tuossa jo aikaisemmin, eli ehdottomasti niin semmoiset vaatteet, mihinkä voi tulla happoroiskeita, sitten hanskat, hapon kestävät ja tietysti myös auttaa sen, että mitään rasvaa noihin osiin ei missään vaiheessa saa päätyä. Silmien suojaus ja sitten kun käsitellään vielä suolahappoa, niin siinä on myös hyvä suojata toi hengitys. Ja joku varmasti nyt sitten miettii, että mitä hittoa, että miksi mä noita osia kiilottelin, jos niihin tehdään kuitenkin peittaus, mutta mun oman kokemukseni mukaan, niin mitä tasaisemman pinnan sä näihin osiin saat, eli kaikki ihan pienekin naarmut pois, niin sitä kirkkaampi tosta itse sinkityksestä tulee. Mutta mä etenen nyt seuraavaksi siten, että mä nostan ton astian tonne, eli laitan tonne nyt vähän kuumaa vettä, annan ton vähän aikaa lämmitä siellä, siirrän ton huuhteluvesiastian tonne toiseen ja sen jälkeen sitten teen niille sen lisäpuhdistuksen. Nyt lähdetään tosiaan tekemään sinkitysprosessia ja otan teidät mukaan tässä vaiheessa, eli on tuossa itse asiassa jo aika suuren erän näitä nyt sinkinnyt, mutta nyt ajattelin, että tehdään ihan sitten niin, että otan ainoastaan muutaman tohon, niin on helppo näyttää, että miten tämä homma tehdään. Ja tosiaan niin lähdetään nyt liikenteeseen ihan sillä, että on nyt laittanut ton 11% suolahappoliuoksen niin lasipurkissa niin tänne tiskialtaaseen, missä on kuumaa vettä ja se on nyt lämmittänyt jolloin sen vaikutus tai toiminta tehostuu. Ja ensimmäinen mitä tehdään, niin tehdään lisäpuhdistus ja peittaus.
Sen jälkeen kun ollaan tehty toi lisäpuhdistus, niin tehdään niille välihuuhtelu kylmällä vedellä. Eli heitän ne tonne, semmonen noin 60 sekuntia, laitan laskeen ton koko ajan uutta vettä sinne, jotta se vesi vaihtuu. Ja sen jälkeen mä lyön ne sitten vielä dekapointiin tonne 5-prosenttiseen suolahappoliuokseen ja pidän niitä siellä noin 2 minuuttia. Ja tässäkin niin se typpihappo kyllä toimisi. Mutta lähdemme liikenteeseen siitä, että mä siirtelen ne nyt tonne suolahappoon ja ehkä semmonen, niin hyvin tehdyt pohjat, että sanoisin, että tommonen 30 sekuntia varmaan aika lähellä todellisuutta. Toivotaan, että tämä nyt näkyy jollakin tavalla sinne kameraan, eli en ole nyt itse sitten koko ajan edessä. Ja tässä vaiheessa otetaan myös voice over käyttöön, sillä huomasin, että aina unohtuu jotain kertoa. Lisäpuhdistuksen aikana pintaa tulee myös koko ajan tarkkailla, jotta se ei ala liikaa tummumaan. Samalla mä näen tästä, että miten toi happo alkaa vaikuttaa, ja nythän tää on käytetty happo jo, näkyy, että se on tämmöistä kellertävää, mutta tosiaan kun tämän pystyy säilömään ja käyttämään useampaan kertaan, niin no problem. Ja silloin, jos meillä olisi oikeasti joku ruosteinen osa, niin toi kyllä ihan selvästi kuohuisi, mutta nyt siellä ei oikeastaan näy yhtään mitään. Ehkä vähän pientä kuplaa tulee, joka on niin kuin hyvä juttu. Tiedetään oikeastaan jo siitä, että meidän osat on aika puhtaat. Ja kun tämä lisäpuhdistus on tehty, niin mä tosiaan siirrän ne tästä nyt tonne kylpyaltaaseen ja semmoisen minuutin pidän tuolla. Eli näitä välihuuhteluja tosiaan joutuu tässä tekemään jatkuvasti ja sitä kautta on ihan hyvä, että on pari eri astiaa, eli toiseen saa sitten aina ihan puhtaan veden. Ja toi voidaan heittää tässä välissä vähän kiinni, niin ei tarvitse haistella tuota suolahappoa. Ja sitten heitetään ne vielä tonne 5-prosenttiseen ja siellä saa olla semmoisen parisen minuuttia. Dekapoinnin ideana on valmistella sinkittävän pinnan pH lähelle sinkkikylvyn pH:ta. Ja kellon timeri on tässä oikein hyvä. Ja nyt kun on ollut siellä sen parisen minuuttia, niin sitten mä teen niille vähän semmoisen nopeamman huuhtelun, eli tommonen noin, tähän mä sanoisin, 30 sekuntia. Ja kun huuhtelu on tehty, niin sitten siirretään ne tonne sinkkikylpyyn. No niin, eli nyt kun on huuhtelu suoritettu, niin sitten mä laittelen ne roikkumaan tonne sinkkikylpyyn. Ja mä pyrin nyt laittamaan ne kaikki niin, että ne ei osu tonne pohjaan eikä mihinkään noihin seinämiin ja lisäksi ne ei saa osua toisiinsa. Noin. Tässä vaiheessa voidaan ottaa noin hanskakkin pois. Sitten seuraavaksi niin mä laitan ton virtalähteen päälle ja mä pyrin saamaan tonne jännitettä semmosen 1,5–2 volttia ja virtaa semmosen 0–3–0,6 ampeeriin ja sitä virtaa ei saa ylittää liikaa, koska sitten noihin alkaa tulemaan mustaa kuonaa ja käytännössä sen jälkeen niin meillä alkaa homma alusta, eli ne lyödään tonne 11-prosenttiseen suolahappoon ja hapotetaan kaikki taas pois. Eli mahdollisimman pienellä virralla kannattaa tehdä, vaikka se vähän aikaa enemmän veiskii. Ja lisäksi niin täytyy oikeastaan tietää se, että minkä kokoisia kappaleita tuolla sinkitsee. Eli se hiukan vaihtelee silloin se virta, mitä käytetään tai kannattaa käyttää. Akvaariopumppu mulla kierrättää tuolla nyt vettä ihan sen takia, että ilmakuplia ei tonne nyt noihin pääsisi syntymään. Ja tässä voi vielä itse asiassa tehdä näin, eli hemputella näitä vähän, varsinkin alkuunsa, kun tulee isompaa kuplaa, että niitä kuplia sitten ei niihin jää. Ja heitetään toi poveri päälle. Ja se, että mitenkä säädellään, niin totta kai tuolta virtakytkimästä tai potikasta. Siellä itse asiassa nyt on ihan helkkari hyvä, koska mä tässä äsken jo sinkkasin, niin mä kattelin mikä on sopivaa. Mutta semmoinen toinen, millä myös säädetään, niin anodien etäisyys
näistä sinkittävistä osista vaikuttaa. Eli huomaatte varmaan, että nyt kun mä laitan tätä kauemmaksi, niin meillä käytännössä voltit nousee. Ja taas jos mä laitan lähemmäksi, niin laskee. Ja tästä on oikeastaan semmoinen niin kuin helppo etsiä semmoinen sopiva. Siinä se aika lailla olisi. Eli noin puoli ampeeria ja 1,57, 1,6 volttia. Ja hei, tässä vaiheessa täytyy sanoa, että mä oon jostain nähnyt myös semmoisen hieman toisenlaisen tavan tehdä tämä prosessi, eli eräällä jenkkisaitilla ja itse asiassa sitä tukevalla YouTube-videollakin näin joskus ehkä 5 vuotta sitten semmoisen tavan, että näihin tehtiin niin sanottu välikiillotus, eli niiden annettiin tuolla ensin olla semmoinen noin 10 minuuttia, jonka jälkeen ne otettiin pois ja sitten messinkiharjalla harjattiin ne kiiltäviksi ja sen jälkeen ne lyötiin tonne uudestaan ja sitten annettiin olla se loppu 10-15 minuuttia ja sitä kautta sitten väitettiin, että niistä tulisi loppujen lopuksi kirkkaampia osia ja olen sitä itsekin kokeillut ja ehkä sillä tulee vähän kirkkaampia, mutta nyt tehdään ihan tällä niin kuin perinteisellä keinolla. Eli annetaan niihin nyt kertyä se normaali sinkkikerros ja sen jälkeen sitten niin kirkastetaan ne ja katsotaan, että mitenkä homma etenee. Ja tässä välissä taas välihuomautuksena, että kevyt välikiillotus on ihan ok tapa, mikäli sinkki ei ole kovin puhdasta ja kuonaa syntyy. Ja vaikka toi pumppu tuo nyt onkin liikuttelemassa vettä, niin huomaan, että jonkin verran noita kuplia niin silti taas tulee. Kun ei ihan uskalta pumppuakaan suoraan kääntää, puhaltaa niihin, kun sitten ne taas huojuu ehkä vähän liikaa. Eli kannattaa tosiaan näitä ilmakuplia nyt vähän kolkutella irti. Ja oikeastaan tässä, niin jos huomataan, että rupeaa tulee mustaa, niin silloin tiedetään, että aika pilalle meni, eli alkaa homma uudestaan. Eli ihan jo senkin takia, niin käytetään nyt aika pientä virtaa. Ja semmoinen huomio, että toi pinta kun sitä katsoo, niin se välttämättä ei näytä tasaiselta ja se on ihan ok. Eli jotkut osat ehkä tulee vähän niin kuin tasaisemmin ja joissakin on ehkä havaittavissa värieroja ja jos ei nyt mitään niin kuin tummia läikkiä ala tulemaan, mikä monesti on taas sitten merkki siitä rasvasta, jota sinne on jäänyt, niin kaikki on ihan ok. Eli tuolla loppukiilotuksella, mikä näihin tehdään, niin joka tapauksessa niin siitä pinnasta saadaan kyllä mun mielestä tosi hyvä. Lisäksi tuo itse kirkastaminen, mikä tehdään tämän prosessin jälkeen, niin se kyllä tasoittaa ihan mukavasti tota väriä. Mutta mä kerron siitä sitten vähän myöhemmin lisää. Jees, eli hypätäänkin jo saman tien seuraavaan satsiin, eli tossa on tehnyt jo muutaman satsin näitä nytten tonne kuivauskaappiin ja okei, totta kai mä teille näytän kaikki mitä tehdään, mutta se, että tää on julmetuhidasta hommaa ja mä teen sillä lailla vähän niin kuin liukuhihnalta näitä. Seuraava mitä mä teen niille, niin on sitten toi kirkastaminen ja se kirkastaminenhan tehdään niin sillä 1% rikkihapolla ja se kirkastaminen vaalentaa sitä pintaa jonkin verran ja myös tasoittaa niitä mahdollisia värieroja ja epätasaisuuksia. Ja mun oman kokemuksen mukaan niin sellaisen harmahtavan pinnan kirkastaminen on melko turhaa. Eli siis se, että kun se pinta jää joskus melko harmaaksikin, niin mä en itse semmoista pintaa lähde kyllä sinne kirkastukseen viemään suoraan, vaan mä myös siinä vaiheessa teen sinne sen pienen välikiillotuksen. Eli nytkin kun mä katselen noita, niin noi on mun mielestä siinä niinku rajalla, että tekisinkö mä niille suoran kirkastuksen vai hinkkaisinko mä ne nopeasti tuolla messinkiharjalla ja mä nyt teen siihen sen pienen välikiillotuksen, niin siitä pinnasta tulee, tai siitä lopputuloksesta tulee silloin huomattavasti parempi. Ja jos joku miettii, että minkälainen korroosion kestävyys näillä sitten on, niin oman kokemukseni mukaan niin kyllä todella hyvä, että mulla on nytkin tuolla muutamassa vehkeissä kiinni, niin ehkä tommosen 4-5 vuotta sitten sinkattuja pultteja ja ainakaan niissä ei mitään ruostumisia vielä näy, että totta kai niin kuin välillä tulee sutta ja sekundaa, eli ennen kaikkea ne rasvatahrat, jos niitä on sinne jäänyt, niin ne kohdat ei kunnolla sinkkaannut ja sitten se rupeaa niistä kohdista ruostumaan, mutta nyt kun mä katson noita pintoja, niin ne on hyvinkin tasaisia, eikä niin kuin noissa ole mitään semmosia niin kuin ongelmia. Että ainakin nyt tämä erä on onnistunut toistaiseksi hyvin. Mutta mä nyt annan noiden olla tuossa vielä ehkä semmoisen minuutin tai 2 ja sen jälkeen mä teen niihin pienen välikiillotuksen tuolla messinkiharjalla ja
sitten tehdään niihin se kirkastus. Tässä vaiheessa on hyvä huomauttaa, että myös sinkkianodit kannattaa harjata kirkkaiksi ennen seuraavaa sinkityserää. Ja mitä korkeamman sinkkipitoisuuden omavat anodit löydät, sitä helpompaa homma ylipäätänsä on. Eli ihan täällä olla kevyesti harjaan tämän pinnan. Eli tää ei ole nyt semmoista niin kuin lopullista kiillottamista, vaan teen tästä pinnasta vaan hieman kiiltävämmän ennen varsinaista kirkastusta. Nyt noin on saatu kiilotettua ja sitten niin pistetään rikkihappoa ja tosiaan niin rikkihapon jälkeen niin kuumaan veteen. Ja kirkastuksessa täytyy olla erittäin tarkkana, et poista koko sinkkipintaa. Tarkoitus on ainoastaan vähän vaalentaa. Mä laitan ihan muutaman aina kerralla, niin ja samalla pystyn katsomaan, että missä vaiheessa se lähtee se sinkki irtoamaan. Ja tästä niin kuin näkyy jo, että tulee kirkas. Mut silti näkee myös sen, että siinä on se sinkki pinnassa. 10 sekuntia. Jotkut vaatii vähän enemmän aikaa kuin toiset. Ja sitten vielä toi iso. Nyt sitten kun tehdään kromatointia, niin mä käytän tosiaan tämmöistä Laspekin sinipassivointinestettä ja 26 astetta-30 astetta ja maksimissaan 30 sekuntia, jonka jälkeen sitten tonne loppupesuun. Ja yksi pultti mulla tossa meni jo keturalle, eli tossa kun rupesin säätämään ton kromatoinnin kanssa, niin tää sattuu unohtumaan tonne rikkihappoon ja en sitä heti huomannut ja se taisi olla siellä muutaman minuutin ja se menee kyllä sitten uudestaan käsittelyyn. Ja kromatoinnin osalta niin tämmönen sopiva kourallinen ja nyt nää tosiaan kiiltää jo aika hyvin nämä osat, kun nää tänne menee. Jes, ja sitten loppuhuuhtelu. Noin. Sitten seuraavaksi niin loppuhuhtelun jälkeen niin mä vien ne tonne kuivauskaappiin. Ja semmonen 30 minuuttia. Ja lopullisen kiillotuksen mä teen niille sitten vasta seuraavana vuorokautena, eli nyt 30 minuuttia tuolla kaapissa ja sen jälkeen saa odottaa yön ylitte ja huomenna sitten kiillottelemaan. Mutta tää tästä sinkitysprosessista nyt tämän päivän osalta ja mä teen vielä sitten vähän pätkää huomenna siitä, kun mä kiillotan noita ja katsotaan miltä ne näyttää. Nyt on ollut pultit, mutterit ja prikat kuivumassa semmoisen vuorokauden ja tossa äsken niitä jo vähän laitteli ja itse asiassa poimin teille muutamia erikseen, jota haluan esitellä ihan sillä, että niistä nähdään vähän työn jälkeen ja nähdään vähän virheitä ja sitten nähdään vähän noita kiiltoasteita. Mutta mä yritän zoomata nyt vähän tarkemmin noihin, mitä mä tosta äsken poimin. Eli lähdetään ihan katsomaan ensin noita onnistumisia, eli muttereiden osalta niin tällä kertaa kaikki meni hyvin ja näyttää hyvin sinkityltä. Monesti näissä muttereissa on se ongelma, että tuonne sisäpuolelle kierteisiin sitä sinkkiä on vaikea saada tarttumaan ja siinä joutuu joskus jopa vähän kikkailemaan, että missä kohtaa niitä sinkkianoreita oikein pitää. Totta kai niin kuin on nyt moneen kertaan sanottu, niin pohjatöiden laatu niin pitää olla ihan ensiarvoisen hyvä, varsinkin noissa muttereissa, eli myös noin sisäpuolet täytyy saada puhallettua ruostevapaaksi ja rasvasta pois. Vastaavaa ongelmaa ei ole prikoissa, ne on sen verran ohkaisempia, eli siellä toi sinkki kyllä yleensä aina tarttuu hyvin myös tonne sisäpuolelle. Puutit on lähtökohtaisesti helppoja ja sinkittäviä, ja toi on oikeastaan se kiilto, mitä saadaan suoraan sen kromatoinnin jälkeen, eli se näyttää tämmöiseltä. Jos nyt mietin, minkä värinen toi mun mielestä on, niin toi on vähän niin kuin semmoinen hopea, ei nyt millään lailla kauhean kiiltävä, mutta kuitenkin jonkin verran kiiltävä, eli voisi käyttää hyvin jo tollasena. Mä itse tykkään monesti tehdä ton jälkeen vielä niin niihin tommosen metal polish -käsittelyn, jolloin niihin saa kyllä sitten pirusti sitä kiiltoa.
Eli ihan koneellisesti niin vedän tuommoisella pienellä messinkiharjalla niin tuon Metal Policin siihen pintaan. Otin tämän ison pultin tähän nyt sen takia myös, että tässä näkyy hyvin niiden pohjatöiden tärkeys, eli jos haluttaisiin nyt tehdä oikeasti jotakin niin kuin entisöintipultteja, niin nämä olisi tietysti pitänyt kaikki hioa täältä nämä kolot pois. Nythän ne näkyy tuolta alta, eli kaikki siis näkyy, eli mitä sileämmän pinnan te sinne alle saatte, niin sitä parempi se sinkkikerros siinä kyllä sitten on, tai näyttää paremmalta. Tämän kiiltopinnan tummuusastetta niin voidaan säädellä sillä kirkastuksella, eli nythän nämä oli tosi vähän aikaa siinä rikkihapossa, ja nämä on aika tummia, ehkä jopa vähän kromimaisia. Ja tämä nyt oli mulla oikeastaan tarkoituskin, koska mä halusin niistä juuri ton näköisiä, eli jos mä olisin halunnut niistä vähän vaaleampia, niin mä olisin ehkä niitä pitänyt siinä pikkasen pidempään, mutta toki siinä sitten on riskinsä aina silleen, että myös se itse sinkkipinta tai sinkkikerros ohkanee liikaa. Ihan lopuksi niin mä halusin ottaa tuohon vielä yhden tuommoisen epäonnistuneen pultin, eli jostakin syystä niin tapahtui niin, että tähän yhteen pulttiin niin ei jäänyt nyt sinkkiä ollenkaan, ja mä itse asiassa tein ton vielä 2 kertaan, eli sinkkasin sen ensin, tai pidin tuolla muiden mukana ja totesin, että okei, siinä on jotakin vikaa, että siihen ei jää mitään. Kävin sen uudestaan lasikuulla puhaltamassa, ja sen jälkeen tein siihen uudestaan vielä rasvanpoisto, ja edelleenkään siihen ei jäänyt yhtään mitään, eli tuon osalta en osaa sanoa, että mistä se ongelma oikein johtui, mutta tommosia nyt joskus aina tulee. Mutta nyt voitaisiin edetä vielä siten, että mä kiilottelen tuolla Metal Policilla niin kaikki ton näköiseksi, tai katsotaan minkälaisia niistä tulee, ja katsotaan sitten vielä sitä lopputulosta ja tehdään jonkinlainen loppuyhteenveto. No niin, eli kaikki osat on saatu nyt sitten kiilotettua, ja nätin näköisiähän niistä tuli. No onko tässä hommassa sitten mitään järkeä, niin se vähän riippuu. Eli jos näitä nyt saisi näitä Japanin pulttejakin noilla alkuperäisillä numeroilla, niin suoraan vielä kaupasta uutena, niin ehkä mä niitä sieltä hankkisin, mutta kun ei niitä oikein tuppaa saamaan. Ja mä itse taas sitten tykkään vanhaa säästää mahdollisimman paljon, jos se vaan on jollakin tavalla pelastettavissa. Niin ehkä siinä mielessä on järkeä. Mutta jos mietitään, että paljonko tähän sitten menee aikaa, niin nyt tämmöiseen erään, minkä mä tein, okei, mä kuvasin siinä välillä, niin sanoisin näin, että esikäsittelyyn, eli puhallukseen, rasvanpoistoon meni ehkä noin tunti. Ja sitten itse tuohon sinkkaamiseen, niin kyllä siihen nyt varmaan meni lähemmäksi joku 15-16 tuntia. Ja sen jälkeen sitten kuivumiset ja sitten vielä kiilotukset, ehkä tommonen noin 5 tuntia. Eli aikaahan tää vie. Mutta se, kun jotkut sanoo, että jos itse sinkkaa, niin niistä ei saa kauhean siistejä, niin okei, tietysti vähän mihinkä vertaa, mutta mä oon ehkä vähän hiukan toista mieltä. Eli mun mielestä kyllä saa, jos jaksaa sitten tätä jälkikäsittelyä tehdä, eli kiilottamista. Tietysti jos mietitään nyt sitä, että kyllähän näissä näkyy niitä naarmuja ja niirahaumia, mitä ajan saatossa on tullut. Enkä mä nyt edes tässä erässä yrittänyt niitä sieltä kauheasti häivytellä. Eli eihän ne uusia ole, mutta ei se ole tässä nyt sitten oikeastaan se mun pointtikaan. Mutta mä toivon, että tää video nyt inspaa jotain, joka miettii, että kannattaako tähän hommaan lähteä. Niin kuin sanoin, niin se vähän riippuu ja aika paljon opettelua vaatii, että alkaa saamaan kohtuu hyvää tulosta. Ja lisäksi niin mulla edelleen itselläkin, niin vaikka mä tän nyt on useampaan kertaan tehnyt ja kokeillut vaikka mitä välissä, niin niitä sekundayksilöitä sinne kuitenkin aina mukaan mahtuu. Eli nyt tääkään sarja ei ole täydellinen, sieltä puuttuu se yksi, mitä tuossa teille jo näytin. Eli se täytyy nyt sitten jossain vaiheessa tehdä taas jonkun toisen erän mukana uudestaan. Mutta hei, tää oli tällä kertaa tällainen video ja mukava, jos oot malttanut tää kakkososaa odotella, että tämän tekeminen tosiaan vähän kestänyt, kun sen ensimmäisen kakkososan, minkä tein heti sen ykkösosan jälkeen, niin kuvasin tuolla GoProlla ja jostain syystä niin se ei keskustellut yhtään noiden loisteputkivalojen kanssa, eli se oli ihan pelkkää välkettä ja ajattelin, että mä sitä rupea käyttämään, koska aina silloin tällöin tätä sinkittävää kuitenkin tulee.
Mutta kiitos tosiaan kaikille katsojille ja jos et ole vielä tutustunut kanavan sisältöön, niin kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa. Eli siellä on kaikenlaista kaksipyöräisiin liittyvää, mutta myös aika paljon kaikenlaisia kädentaitojuttuja ja sitten myös ihan retkeilyä. Mutta nyt aletaan lopettelemaan tätä videoa tähän ja mä olin siis Sam Payne ja ei mitään. Seuraavaa videoa. Se on moi moi!